Niin, hyvää päivää, iltapäivää, mitä tää onkaan munkin puolestani. Olen itsekin, nykyään asun Vantaalla, mutta olen itsekin Kallion kunta ja asuin Hämeentiellä Raittisen veljesten naapuritalossa. Ja nyt olen lukenut, nyt kirjoitan tämmöisen hallituskirjoituksen, jota ei luke. Eli kaikki muistavat, missä olivat, kun kuulivat prinsessa Dianan kuolemasta tai 91 terrori-iskuista USA:ssa. Mutta kukaan ei muista, missä oli, kun Juha Sipilän hallitus nimitettiin vuonna 2015. Ihmisen aivot ovat nimittäin sellaiset, että ne piilottavat kaikista karmeimmat muistot. Pahojen merkkejä oli ilmassa jo ennen vaaleja. Erässä lehdessä oli kaksi ilmoitusta alkaen ja ei ollut mietitty niiden sijoittelua, tai ehkä oli. Ensin oli alkun ilmoitus, ethän välitä alaikäisille. Sen alapuolella oli kokoomus välittää. Sipilän hallitus on maamme 74. ja duunareiden kannalta ylivoimaisesti kaikkiaikojen paski. Sipilän, Soinin ja Stubin hallitusta alettiinkin heti kutsua osuvalla nimellä SSS. Ja kun hapanaama Petteri Orpo korvasi tekopilta sekä Alexander Stubin hallituksesta tuli SOS, joka myös hyvin kuvaa näitä porvan ympelien meininkiä. Ennen vaaleja Sipilä lupasi pyrkiä hallituksessa miesten ja naisten väliseen tasajakoon. Kuinka kävi lupauksen? Miehiä tuli hallitukseen 11, naisia 6. Tämä ei ole mikään ihme, sillä lestadiolaisuudessa naisten tärkeä työ on synnyttää uusia lestadiolaisia. Ja miehen tärkeä työ on hankkia uskon kumppaneilleen ja sukulaisilleen mahdollisimman paljon etuja ja lähettää vittuilevia tekstiviestejä Ylen toimittajille keskellä yöä. Ja hyvin on toiminut. Ennen vaaleja kaikki lupasivat, että koulutuksesta ei enää leikata. Kuinka kävikään näille lupauksille? Koulutuksesta leikattiin edelleen. Mitä tarjottiin tilalle? Ilmaista koulutusta, vitutuskoulutusta. Itseäänkin kiinnostaa siis koulutus edelleen, vaikka voitte katsoa, että olen aika vanha. Mutta mä käyn esimerkiksi joka päivä sihteeriopiston nettisivuilla. Mutta Sipilän takia mulla ei ole varaa tähänkään opintien. Jos ilmaista jumppaa hallitus on tarjonnut kansalaisille teemalla, köyhät kyykkyy, köyhät vielä kyykkyykään. Jaksaa, aktiivimalli, TE-toimistoon ja takaisin, TE-toimistoon ja takaisin. Kohta ei enää jaksa. Ja nyt on tämä irtisanomissuoja myös ollut esillä. Eli halutaan heikentää irtisanomissuojaa, mutta saatanan Soini ei lähde mihinkään. Abortin vastustajan luottamus pysyy vaikka niin kuin vuodessa maailmalla kuolema kookoisin 500 000 naista laittomiin abortteihin ja 1 000 000 saa vakavia vammoja. Paskat naisista ja paskat turvapaikanhakijoista. Tämä on aika sairasta. Soini rakastaa lapsivedessä uivia, tiedottomia sikiöitä enemmän kuin Välimeressä uivia turvapaikanhakijoita. Siellä oli innokas suunnitelma. Sitten muutama kommentti muuttamista ministeristä. Anne Berner on huono ja surrehullu liikenneministeri ikinä. Se tekee kiusaa siellä ja täällä, mutta sen huippusaavutukset jää Kainuun Sanomien otsikko eiliseltä. Berner avasi Sallatunturin kävely- ja pyöräilytien. Onneksi on vaalit tulossa, että oppositiosta löytyy Bernerin tilalle täydellinen ministeri, joka tietää liikenteestä kaiken. Jani Toivola. Ainakin taksiliikenteestä. Puolustusministeri Jussi Niinistö, siinä on vasta pelottava tuijottelija ja kovempi loukkaantuja kuin Timo Teema Mikkonen. Jussin suurimpana saavutuksena tullaan muistamaan tämä lause. Mikään armeija ei taistele litsikeiton ja kukkakaalin pirtojen voimalla. Mä väitän, että taisteleepa. Juuri sitä varten on keksitty toi vehi, mikä tuollakin on. Soppa sykkin. Vitsi, mä keksin jopa vitsin. Mitä prostituoita sanoo Jussi Niinistölle, kun tämä vaati hyvin erikoisia palveluita? En voi antaa. Kinkysopimus estää. Ari Lindström oli taas ainoa oikeusministeri ikinä, jolla ei ole korkeakoulututkintoa. Hän kannattakin kuolemantuomiota ja tämä on johdonmukaista hallituksen linjausta. Tapetaan köyhät nälkään ja sairauksia. Muuten tässä kun tuli tänne, niin kävi tilaamassa tuossa yhden sote-pizzan. Mä kysyin, koska se voi hakea, niin ei kuulemma koskaan. Ja jos tämä oli teidän mielestä huono esitys, niin Stubi sanoi, sori siitä. Kiitoksia ja moi.